eikös me olla aikaisemminkin tavattu ja silläkin kertaa olit pahan tehossa. Katsotaanpa mistä kaikesta tulee sakko tällä kertaa. Pistähän puoltain, poika. Onhan se hienoa, että omena ei kauas puusta putoa ja jatkat suvun perinteen. Harmi vaan, että tämä omena tippui kaljakorin kautta paskakaivoon. Ja tässä tämä paperi, mikä todistaa.
Perkele! Vain vittuu, saatana!